Lobi täynnä ääntä, kaikki huutaa päälle. Tappi vetää stratsia, Eku hakee jo matsia. Kukaan ei kuuntele ja joku on jo midissä. Ja yksi juoksee ympyrää vihuvaloissa pitissä. Alki alkaa pätee, kuunnelkaa nyt tarkkaan. Kertolinain upit, smokit ja kaikki kartaan. Mut kukaan ei jaksa, menee yli hilseen. Raundi alkaa 3, kuolee sekunnissa milteen. Sami hiipi shiftaa, pommi tikittää jo. Ottakaa hetki kellossa 1 sekunti bro. Sit juoksee ulos, heittää flashi omaan naamaan ja valottaa mutkin. Kolmas kerta kun me omien valoissa loppuu. Nyt! Kaikki tekee miten sattuu. Yks on jo kuollut ennen kuin on vihusta ees haju. Täys sekasorto, ei mitään rajaa. Tästäkään ei voittoa, me tiimi on vähän vaan. Meidän CS-team, kaos kartalla. Kaalit hukkuu ja Sami unohti taas ladata. Yks kallaa B:lle, toinen jaksee A:lle. Eku huutaa yhdessä, nyt hakkaa poika päällä. Meidän CS-tiimi ei toimi mikään, mut silti painetaan peliä yöstä aamun pitkään. Ja vaikka scoreboard näyttää kylmää faktaa, silti uutta hakua, vaikka täytettä paskaa. Kimi tähtää tarkkaan, tai ainakin yrittää. Ei osu ladon seinään, vaik pesarilla tykittää. Spray menee taivaalle, rekoil täysin hukassa. Vihollinen seisoo edessä, tiimi silti pulassa. Eku kantaa selässä koko tätä porukkaa. Ottaa entryt planttaa, Glockshakin joskus vaan. Mut kun tiimi painaa enemmän kuin lasti betonia. Jauta vaikka skotti kärryt mukana kokona. Khalidi saapuu, nyt alkaa tapahtuu. Antaa vihulle kyytiä, ottaa saitin haltuun. Lepattaa alle kuin Alibaba matolla. Pommi plantattu ennen kuin muut ees poistunut spawnista. Samaan aikaan koko muu tiimi vielä terossa. Tappi huutaa kollia, mut se hukkuu tässä menossa. Alksi selittää vielä savulinja pitkä. Mun oli jo ohi, voisko joku ees yrittää? Gizmo ottaa duelin ja hermo menee heti. Mitä tää peli on? Ja Altaf 4 setti, rage kittaa kesken roundin. Gizmoa vituttaa taas, mut tiimi huutaa perään. No ei nyt saatana taas. Joni linjoilla mut ihan eri todellisuudessa. Giniä liikaa elää omassa ulottuvuudessa. Toinen silmä kattoo etelään, toinen itään. Ei tiedä mitä tekee, mut silti yrittää tähtäitä pitää. 1 A, Eku 3, hai ehkä 5. Sulle kyytu lennosta, ei mitään logiikkaa siis. Pommu ihan minne sattuu, crosshair missä lie, mut silti huutaa mä sain sen, vaikka kukaan ei kuole. Siilalla menee hermot Sami säätöön. Et sä voita slashaa meitä, huutake täyttöön. 1 flash vielä värään aikaan, tää ei oo enää vitsi. Sä nukut kellarissa ja takapuolestas löytyy fisti. Kallit hukkuu, kaikki tekee miten sattuu. 1 on jo kuollut ennen kuin on vihusta ees hajuu. Täys sekasorto, ei mitään rajaa. Tästäkään ei voittoa, me Gini on vahvoja. Meidän CS-tiimi, kaos kartalla. Kallit hukkuu ja Sami unohti taas ladata. 1 kallaa B:lle, toinen juoksee A:lle. Eku huutaa yhdessä, nyt hakkaa poika päälle. Meidän CS-tiimi ei toimi mikään, mut silti painetaan peliä yöstä aamun pitkään. Ja vaikka scoreboard näyttää kylmää faktaa, silti uutta hakua, vaikka tää on täyttä paskaa. Sami vielä shiftaa, kun roundi jo ohi. Tappit piirtää stratsia, mikään ei silti toimi. Tiimi reloadaa kesken duelin, eikä saa tappoa taas.